Eikä ollutkaan kuin Korpelan Rami ja onhan nämä tuolla seuraavana on Raimo Korpela ja Timo Turkki. He ovat Hyvinkään poikia ja keskeltä kun tuolta Pohjun vierestä tulette, niin silloin ette mene tuonne Kivikkoon. Ottakaa Allujärjessäkin oikealla airalla. Ja Timo ja Rami ihan suoraan siitä. Sitten tulee ensimmäinen yksikkö. Niin käsiä voi aina sopivin välein taputella kyllä, että kyllä nämä pojat ja tytöt ansaitsevat sen. Ja tämä on sitten tämä yksinsoutaja Lars Svenskberg. 75, Kimmo Korhonen, Esko Kotilainen ja Sanna Kotilainen. Tervetuloa Ähtäriin ja Somero. 77 on sitten siellä Heikki Kuoppamäki ja Hannu Lassila Aino-veneellä. He ovat ähtäriläisiä. Ja sitten tulee sieltä Enkelivene. Tervetuloa Enkeli. Tämä on Enkelivene. Ja luetellaanpas ketä siellä veneessä tällä päivänä on. Jenna Kärhäpää, Tiina Hiltonen, Anna-Liisa Jeskanen, Satu Nilsson, Mari Parviainen, Mervi Kaukolinna, Kaarina Hönninen, Anneli Piipponen ja kipparina oli Raija Kymäläinen. Ottakaa oikealla käillä pojat pikkusen niin ette mene hyvää. Ja sieltä tulee tänä aamuna aloittaneet Mikko Heimola ja Timo Tahvanainen. Miltä se on tuntunut? Tervetuloa tänne Kotirantaan. Numero 65 Mikko Piilman. Sanoinko Joensuuvan Liperi kotikunnaksi? Joensuu, selvä. 73 on sitten Timo Forsman ja Martti Kuittinen. Timo Imatralta, Martti Liperistä. 76 Jari Niinalainen ja Risto Auvinen. Risto on tuolta Etelä-Suomesta ja Jari Heinäveltä. 66 on Juha Soikkeli Imatralta. Ja Savonlahja tälle Sourulle tulee seuraavana Pertti Korhonen Kuopio. Nyt näet kivellä, ota oikealla airalla monta kertaa. No nyt riittää. Ja sitten seuraava turvavene Arja Räty ja Sakari Vilokkinen on sitten kepparina siellä. Ari Luoto saapuu sitten seuraavana yksinsoutaja. Ja Ari on kanssa Etelä-Suomen poikki, oliko muistaakseni Espoosta. 81 on sitten taas Autoliike Mutasen venekunta, Petri Sallinen ja Jukka Kervinen. Pojilla on molemmilla yli 10 kertaa jo soudettu läpi. Numero 60 on saapumassa siellä seuraavaksi ja se on Kimara vene. Ja siellä on Anita Karhu Hämäläinen, Seppo Koukku, Mikko Vanninen, Jukka Nieminen ja kipparina Nikke Patsvalt. Hienoa, hyvin menee, mutta nänkköön. Tervetuloa. 74 on seuraavana sitten siellä ja se on Joensuun diabetesyhdistys. Irma Asikainen, Lauri Asikainen, eipä olekaan Lassi, vaan on Irma, Leena Reinikainen ja Jari Reinikainen. Tervetuloa. Ja sitten tulee kansainvälinen venekunta sieltä. Siellä on venäläisiä ja onpa kanadalainenkin. Georg Seremsin, Dimitri Serbakov, sitten Sergei Vedushenko. Annetaanpas näille kansainvälisille venekunnalle aplodit. Hienoa, tervetuloa. Ja turvaveneenä sieltä tulee sitten Matti Upi Karhu ja Teuvo Räty. Ja nyt käsiä yhteen. Sieltä tulee tytär
tai rouva Kaija Kivi. Kaija on yksin kajakilla ja kattokaa miten vaivatonta se on tuo kajakilla liikkuminen. Ja seuraava isompi pene on sieltä sitten tulossa ja se on Joensuun Ilomantsin yrittäjät ry. Siellä on kipparina on Veli Eskanen, sitten on Matti Karvinen, Raija Tahvanainen, Heimo Tahvanainen, Anita Timonen, Hilkka Hiltunen, Merive Nevalainen, Riitta Kareinen ja Eini Ikonen. Hyvää yrittäjät ja tervetuloa. Ja täällähän pidetään sitten semmonen tunnin tauko. Siellä on lounasta, pikkukorvausta vastaan saa tuolta kotitaloutta, saa kahvia ynnä muuta. Ja kajakkia tuleekin sieltä sitten pitkä jono. Näköjään heitä johtaa Kari Lehtelä Ähtäristä. Meillä on Ähtäri hyvä asia.